kirjoittanut. Käsittiina ja taivutus vasempaan, näet taas sen silmäkulman sieraintaaren, näetkö? Niin et kunnolla, niin paljon pitää taivuttaa sinne asettaa, että sä näet sen sieltä silmäkulman sieraintaaren. Näin päin. Sä et voi jäädä sitä niin sieltä oikeasta ohjeesta pitämään, että sen takia saat vaan sen rungon menemään oikein. Oikein puhelu? Joo, ja istut ja tulet tänne, kun oisit niillä valtatiekissä. Noin, parempi. Hyvä tuntuma. Annun taas sinne suuhun ja muutaman kerran taas pohkeella. Oikein. Asetus. Hyvä. Nyt tuli hyvin. Ei yhtään enempää. Joo, sitten korjaa niin paljon. Varovasti. Tiina, oikein pohja. Hyvä. Nyt oli hyvä. Tuu vielä kertaisen vasemman suunnan. Että saa sen ihan selkeästi sinne